rouva eduskunnan puhemies, arvoiset 214 maanpuolustuskurssin osanottajat, hyvät naiset ja herrat, herr minister, ärade deltagare i det 214 försvarskursen, mina damer och herrar. Toivotan teidät tervetulleeksi valtakunnalliselle maanpuolustuskurssille. Kurssin opetukseen on rakennettu harjoitusskenaario, mutta luulenpa, että todellinen tilanteemme tänään on jo sinällään hyvä pohja monille keskusteluille. Kurssinne tulee olemaan erinomaisen antoisa, kun viette kulloisenkin teeman pintaa syvemmälle jakamalla omaa osaamistanne. Kurssin keskeinen sisältö rakentuu aktiivisen osallistumisen kautta. Arvoisat kuulijat, kokonaisturvallisuuden näkökulmasta lienee realistista arvioida, että edessämme on melkoisen pitkä ja kivinen tie. Vahvimman ponnen tälle arviolle antaa ulkoisen toimintaympäristön tila, mutta osuutensa on myös Suomen sisäisellä kehityksellä. Venäjän toiminta ja siihen reagointi ohjaa tällä hetkellä sotilaallisen turvallisuuskehityksen suuntaa Itämeren ympäristössä. Konkreettinen osoitus tästä ovat muiden naapurimaidemme ilmoitukset ja päätökset puolustusbudjettiensa korottamisesta. Ukrainan taistelujen taustalla on myös hoitamatta jääneitä poliittisia rakenteellisia ongelmia. Jäätyneen konfliktin tunnusmerkistö alkaa täyttyä. Edessä on mahdollisesti pitkä ja monivaiheinen tapahtumasarja, jonka kautta poliittista ja sotilaallista vastakkainasettelua pyritään purkamaan. Hyvässä tapauksessa yhteisiä pelisääntöjä määritellään tulevaisuudessa uudestaan, pakotteita puretaan ja sopimuksia toteutetaan eri foorumeilla. Aikajänteeksi tälle kehitykselle ei riitä muutama vuosi. Sotilaallinen aktiivisuus Suomen välittömässä ympäristössä on kasvanut moninkertaiseksi muutamassa vuodessa. Voimakkaasti lisääntynyt toiminta tuo esiin myös tahattoman konfliktin mahdollisuuden. Käytämme tänään huomattavasti aiempaa enemmän voimavaroja alueellisen koskemattomuuden valvonnan ja turvaamisen hoitamiseen. Jopa siinä määrin, että tietty osa henkilöstöstämme on ollut toistuvasti ylityöllistettynä. Suomen tehtävänä ei ole omalla toiminnallaan lisätä jännitteitä, mutta omista rajoistamme meidän on huolehdittava. Tilanteen vaatima valmius lisää puolustuksemme uskottavuutta ja siten myös vakautta alueellamme. Kielteiseen tilannekehitykseen voi vaikuttaa parhaillaankin eri maissa käynnissä olevan hybridisodan laajeneminen ja syveneminen. Informaatio- ja kybervaikuttamisen havaintoja tehdään useissa maissa meidänkin lähialueemme. Luonteeltaan tämä toiminta on kuitenkin sellaista, että kattavaa kokonaiskuvaa on vaikea kenenkään rakentaa. Syyrian sodan ja muiden Välimeren alueen kriisien vaikutus Euroopan turvallisuuteen on ilmeinen. Paikallisten levottomuuksien kärjistyminen yhdistettynä informaatio- ja kybervaikuttamiseen voi jatkossa vaikuttaa monen sinänsä vakaana pidetyn eurooppalaisen valtion vakauteen. Vaikuttaminen yhteiskuntaan ei tapahdu vain ulkoapäin, vaan tavoitteena on hyödyntää sisäiset haavoittuvuudet ja haurastuttaa demokratian perusrakenteet. Kaukokatseista päätöksentekoa ja yhteenkuuluvuuden tunnetta tarvitaan nyt enemmän kuin pitkään aikaan. Talouden haasteet ovat aina osa kokonaisturvallisuutta. Sotilaallisen maanpuolustuksen kustannusten perusongelma on tunnistettava, jotta pitkäjänteisen päätöksenteon mahdollisuus säilyy. Aseteknologia kallistuu maailmassa muuta tuotantoa nopeammin. Saamme käytännössä samalla rahalla yhä vähemmän modernia materiaaleja. Yhtäältä voidaan todeta, että sotilaallisen suorituskykymme mitoitus tuleekin olla suhteellinen toimintaympäristöön nähden. Toisaalta on kuitenkin pysyviä suoritevaatimuksia, kuten koko Suomen valtakunnan alueen puolustamisen periaate. Puolustusvoimiemme henkilömääräinen vahvuus ei takaa uskottavaa suorituskykyä ilman riittävää materiaalia ja harjoittelemalla saavutettua osaamista.
taloudellisten realiteettien vaikutus perustehtävämme vaatimaan suorituskykyyn on jälleen kerran haastava yhtälö. Det internationella samarbetet som stadigt ökar och fördjupas är en del av lösningen på den nyss beskrivna utmaningen. Intensiteten i det bilaterala och multilaterala samarbetet har inom försvarsområdet ökat stadigt redan under en längre tid. Den viktigaste formen för multilateralt samarbete är Europeiska unionen, NATO och det samnordiska organet Nordefco. Europeiska unionen är referensram för vår övergripande säkerhet. Ur militär synvinkel erbjuder NATO som en gemensam lösning för de flesta europeiska länder det mest naturliga grunder för att bygga upp och öva konkreta prestationsförmågor. Genom Nordefco har man bland annat i betydande grad kunnat fördjupa den samverkan som har samband med krishanteringsoperationer. Vår viktigaste bilaterala partner är Förenta staterna och Sverige. Vår mest utvecklande och imponerande vapenteknologi kommer från Förenta staterna. Tillsammans med Sverige kan vi bedriva ett mycket månsidigt konkret samarbete som stärker sig allt från territorial övervakning till gemensamma övningar och materiellprojekt. Hyvät kuulijat, toiminnan tason palautus on ollut tämän vuoden teema puolustusvoimissa. Puolustusvoimauudistuksen valmisteluun liittyy noin 3 vuoden vaihe, jolloin toimintamenoista säästettiin ja esimerkiksi kertausharjoitusmäärät pudotettiin hyvin alas. Saatoimme säästöt tehtyä ja ison projektimme toteutusvaiheeseen olemme motivoituneina saaneet seurata tämän vuoden aikana toiminnan tason kohentumista. Omakohtaisetkin havaintoni kertausharjoituksista vahvistavat, että osaamisen kannalta oli korkea aika päästä takaisin ainakin tyydyttävälle harjoittelun tasolle. Myös varusmieskoulutuksen kautta joukkotuotettavien sodanajan joukkojen loppuarvioinnit sekä varusmiesten loppukyselyn tulokset osoittavat, että oikeassa toimintaympäristössä tapahtuvan harjoittelun määrä korreloi koulutuksen lopputulokseen. Hallitusohjelmassa on otettu selkeästi kantaa puolustusvoimien toimintaan. Johtolauseena hallitusohjelmassa todetaan, että Suomi parantaa asemaansa heikentyneessä turvallisuustilanteessa. Puolustusvoimien toimintaa linjataan seuraavasti. Suomen puolustus perustuu yleiselle asevelvollisuudelle ja koko maan puolustamiselle. Puolustuksen uskottavuudesta huolehditaan kaikissa olosuhteissa. Suomi ylläpitää laaja-alaisesti keskeisiin sotilaallisiin suorituskykyihin liittyvää kansallista teknologista osaamista sekä riittävää huoltovarmuutta ja puolustusteollisuutta. Hallitus korottaa puolustusmäärärahoja parlamentaarisen selvitysryhmän raportin esityksen mukaisesti. Hallitus päättää merivoimien taistelualuskaluston suorituskyvyn korvaamisesta ja käynnistää Hornet-kaluston suorituskyvyn korvaamisen. Hallitus varmistaa kertausharjoitusten riittävän määrän. Lisäksi vapaaehtoisten harjoitusten ja reservin omaehtoisen koulutuksen edellytykset turvataan. Tahtotila itsenäisen ja uskottavan puolustuskyvyn turvaamiseen on vahva. Materiaalihankintojen ja reservin koulutuksen taso halutaan erikseen mainiten turvata. Puolustusvoimien rahoituksesta onkin totuttu keskustelemaan niin, että pohditaan ikään kuin omina kokonaisuuksina materiaalihankintoja ja toimintamenoja. Näiden kahden rahoituslinjan välimaastoon on vuosien saatossa kehittynyt melkoinen kustannuspommi, jonka syntymiseen ovat vaikuttaneet niin ulkopäin tulleet vaatimukset kuin säästösyistä tehdyt sisäiset päätöksetkin. Esimerkiksi tilahallinnan ja räjähdevarastoinnin kasvaneet kustannukset, johtamisjärjestelmäalan muutokset sekä ampumatarvikkeiden ja kunnossapidon varaosien täydennystarpeet merkitsevät tänään moninkertaisesti sitä summaa, mitäpä vaikkapa koko vuoden kertausharjoitukset meille maksavat. Tarkastelemme parhaillaan ensi vuoden rahoituskehystä. Tilanteemme on haastava, koska myös puolustusvoimiin kohdennetaan toimintamenosäästöjä.
Ensisijaisesti etsimme sellaisia säästökohteita, jotka eivät pitkällä aikavälillä vaikuta suorituskyvyn rakentumiseen. Tehtävä ei ole helppo, koska puolustusvoimauudistuksessa tämä työ on jo kertaalleen tehty. Tulemme tekemään nämä päätökset nopeasti ja siten, että kokonaisuus säilyy tasapainoisena. Lopputuloksena on todennäköisesti tilanne, jossa Suomi ainoana toimintaympäristönsä maana ajaa sotilaallista toimintaansa hieman alaspäin. Hyvät läsnäolijat, päällekkäin puolustusvoimauudistuksen loppuun saattamisen kanssa olemme aloittaneet sellaisten uusien suorituskykyjen kehittämisen, joita muuttunut turvallisuusympäristö meiltä edellyttää. Koska puolustuksen kannalta oleellinen ennakkovaroitusaika näyttää lyhentyneen, kehitämme kykyämme reagoida tilanteen muutoksiin aiempaa nopeammin. Tässä työssä otetaan huomioon erityisesti viranomaisyhteistyön tarve ja vaatimukset. Kyberturvallisuutta kehitetään sekä yhdessä muiden viranomaisten kanssa että puolustusvoimien sisäisenä suorituskykynä. Kehittämisen seurauksena on tunnistettu myös lainsäädännöllisiä tarpeita, joita viedään eteenpäin. Hybridiuhki varautuminen on koko yhteiskuntaa koskeva asia. Kokonaismaanpuolustus on Suomessa edelleen vahvuus, joka jo sinällään toimii puolustuksemme ytimenä myös hybridiuhkia vastaan. Kyberturvallisuus on kuitenkin sellainen osa-alue, joka vaatii nyt ja tulevaisuudessa erityistä huomiotamme. Sähköistetyn ja tietokoneen ohjaton yhteiskuntamme haavoittumus on ilmeinen tässä suhteessa. Turvallisuuskomitea on laatinut ensimmäisen vuosiraporttinsa valtioneuvostolle kyberturvallisuuden varautumisen tilasta, jonka mukaan yleinen ymmärrys tästä haasteesta ja siihen vastaamisesta on kehittynyt myönteisesti. Kyberpuolustus puolustusvoimissa muodostuu kolmesta osa-alueesta: tiedustelu, suojaaminen ja vaikuttaminen. Kyberpuolustuksen tietoverkko tiedustelukykyä on toteutettu lainsäädännön sallimissa rajoissa, mutta nykylainsäädäntö ei mahdollista tarpeellisen tiedustelutiedon hankkimista rajojemme ulkopuolelta. Kyberpuolustusta johdetaan pääesikuntatasolta. Suojautuminen toteutetaan myös erikseen puolustushaarojen operatiivisia järjestelmäkeskuksia käyttäen. Puolustusvoimat toimii kyberpuolustuksessa yhdessä viestintäviraston, suojelupoliisin ja keskusrikospoliisin kanssa. Kansainvälinen kyberyhteistoimintamme on monen ja kahdenvälistä tiedon ja osaamisen vaihtoa sekä harjoitustoimintaa. Kyberstrategiamme tavoitetilassa puolustusvoimien henkilökunnalle koulutetaan kyberpuolustuksen suojautumisen toimenpiteitä ja menetelmiä perus- ja jatkokursseilla. Kaikille varusmiehille koulutetaan perusteet kyberpuolustuksen suojautumisen osalta. Erikoisjoukko- ja tehtäväkohtaiseen koulutukseen valitaan tulevaisuudessa kyberpuolustuksen erityisosaajia. Erikoisjoukko- ja tehtäväkohtaisen koulutuksen valituille annetaan kyberpuolustuksen erityiskoulutusta eri osa-alueilla varusmiesten osaamistason ja puolustusvoimien tarpeiden mukaisesti. Reserviläisten koulutus pohjautuu joko varusmieskoulutuksen aikana hankittuihin taitoihin tai henkilökohtaisesti hankittuun osaamiseen. Koulutus tullaan järjestämään osana normaalia reserviläiskoulutusjärjestelmää sekä vapaaehtoisten koulutustapahtumien kautta. Toiminnan ja harjoittelun kautta ylläpidämme ja kehitämme puolustuksemme vaatimaa osaamista. Kertausharjoitukset eivät ole ainoa keino reservin osaamisen varmistamiseen. Kansalaisten vahva maanpuolustustahto on perustuva ja sitä toiminnallisesti vahvustava koulutuskonsepti on parhaimmillaan monipuolinen ja kaikki oppimisen mahdollisuudet integroiva systeemi. Kuten reserviläiskirjeen avulla halusimme osoittaa, lähtökohtana osaamiselle on jokaisen oma kriisiajan tehtävä. Tämän tehtävän edellyttämän osaamisen varmistamiseen on jo nyt olemassa mahtava keinovalikoima, mikäli henkilön oma asenne ja motivaatio ovat kohdallaan. Reservin koulutusjärjestelmä rakentuu joukkokohtaisesti puolustusvoimien johtamista ja tilaamista harjoituksista sekä vapaaehtoisista harjoituksista.
Yksilötasolla on kyse henkilön omasta aktiivisuudesta niin fyysisesti kuin vaikkapa verkossa olevan oppimisympäristön avulla. Koko systeemin läpäisevänä rakenteena toimivat ryhmäkiinteys ja reserviläisen tehtäväpolku. Yhdessä koulutettuun ryhmään kasvaa poikkeuksetta kiinteys, joka voidaan säilyttää läpi vuosia. Tässä on oma kehittämistä vaativa roolinsa myös sijoitetulla sodanajan johtajalla. Nykyiset sosiaalisen median välineet tarjoavat alustoja yhteydenpidolle ja yhteisen toiminnan suunnittelulle. Aktiiviselle reserviläiselle voidaan rakentaa myös henkilökohtainen tehtäväpolku, jossa osaamisen kehittäminen ja kriisiajan sijoitus sidotaan yhteen. Hyvät valtakunnallisen maanpuolustuskurssin osallistujat, onnittelen teitä kurssille pääsyn johdosta. Yli 200 kurssin kokemuksien pohjalta tiedämme, että ymmärryksen ja osaamisen lisäksi teille jää kurssilta hyvä yhteishenki ja uusia ystävyyksiä. Kokemus on siis kokonaisvaltainen. Ottakaa tämä kaikki vastaan avoimin mielin ja huomaatte elämänne rikastuneen monella tapaa näiden muutamien viikkojen aikana. Tämä tukee teitä myös kurssin jälkeen, kun teette työtä ja pitkää päivää yhteiskuntamme eri sektoreilla. Kiitos. Arvoisa rouva puhemies, hyvät maanpuolustuskurssille kutsutut, kummikurssilaiset, herra puolustusvoiman komentaja, hyvät naiset ja herrat, bästa kurs deltagare, mina damer och herrar. Suomi on tiukan paikan edessä. Valtion velka on 100 miljardia ja suunta on kasvava, vaikka budjettiesitys hieman alijäämää supistaakin. Suomen talous kaipaa uudistumista. Talouden synkkä tilanne heijastuu monin tavoin myös arjen turvallisuuteemme. Alentuneen kilpailukykymme seurauksena työttömyys ja taloudellinen turvattomuus ovat lisääntyneet. Taloudellinen tilanne vaikuttaa siihen, miten turvalliseksi tai turvattomaksi tunnemme olomme. Talous vaikuttaa myös siihen, miten kykenemme vastaamaan meihin ulkopuolelta kohdistuviin uhkiin. Minkälaisin resurssein niihin kyetään vastaamaan. Hyvät kuulijat, turvallisuusympäristömme on muuttunut viimeisen parin vuoden aikana. Ukrainan sota on palauttanut kylmän sodan aikaisia rintamalinjoja kansainväliseen politiikkaan. Idän ja lännen välinen vastakkainasettelu on tosiasia, joka meidän on otettava huomioon, kun arvioimme omaa turvallisuustilannettamme. Krimin valtaus ja Venäjän osallisuus Ukrainan tapahtumiin ovat johtaneet reaktioihin eri puolilla Eurooppaa ja koko maailmaa. Monen vuoden tauon jälkeen Naton päähuomio on palannut kriisinhallinnasta puolustusliiton päätehtävään artikla 5 mukaiseen oman alueen puolustukseen. Sama suuntaus on nähtävissä myös naapurimaassamme Ruotsissa, joka 2000-luvun alkupuolella aloitti alueellisen puolustuksen alasajon ja keskittyi kansainvälisiin operaatioihin. Nyt sielläkin on ryhdytty enenevässä määrin pohtimaan oman maan puolustusta. Muuttuneen turvallisuustilanteen takia Ruotsi on päättänyt korottaa seuraavan 5 vuoden aikana puolustusmäärärahojaan yli miljardilla eurolla. Itämeren maista puolustusbudjettiaan korottavat myös Baltian maat, Puola ja Tanska, puhumattakaan Venäjästä. Viime vuosikymmenellä Suomen puolustusratkaisua suoraan sanoen kummasteltiin. Me kulimme vastavirtaan. Me säilytimme yleisen asevelvollisuuden ja koko maan puolustamiseen tähtäävän aluepuolustusjärjestelmän. Tänä päivänä tuo ratkaisu näyttäytyy viisaana politiikkana. Me olimme oikeassa. Tämän johdosta Suomen puolustuskyky on edelleen sellainen, ettei kukaan voi sitä jättää huomiotta. Huono uutinen on se, että kuljemme edelleen osin valtavirtaa vastaan. Samalla kun muut Itämeren maat lisäävät puolustusmenojaan, meillä leikataan puolustusvoimien toimintamenoista.
Talouden tervehdyttämiseksi kaikkien on osallistuttava yhteisiin talkoisiin, joten tässä mielessä leikkaukset ovat ymmärrettäviä. Puolustushallinnon osalta tilanteen ongelmalliseksi tekee se, että toimintamenosäästöillä eri hallinnonaloja pyritään kannustamaan rakenteellisiin uudistuksiin, joiden kautta säästöjen aikaansaaminen hallintomenoista olisi mahdollista. Puolustushallinnossa tämä on tehty jo viime vaalikaudella. Puolustusvoimauudistuksessa puolustusvoimien organisaatio ja toiminnot supistettiin minimitasolla. Kyseessä oli puolustusvoimien suurin rakenteellinen uudistus sitten toisen maailmansodan. Samaan aikaan naapurimme Venäjä on toteuttanut omaa puolustusvoimauudistustaan. Toisin kuin meillä, Venäjällä ei ole kyse toimintojen leikkaamisesta tai kustannussäästöjen aikaansaamisesta. Tavoitteena on modernisoida Venäjän asevoimat. Rahaa uudistukseen käytetään, vaikka Venäjän talous on öljyn hinnanlaskun ja Venäjää vastaan asetettujen pakotteiden takia alamaissa. Kansallisesta turvallisuudesta ei silti olla valmiita tinkimään. Miten tilanne näyttäytyy meillä? Muuttunut turvallisuustilanne on lisännyt sotilaallista aktiviteettia lähialueillamme. Se tarkoittaa, että entistä suurempi osuus meri- ja ilmavoimien työpanoksesta kuluu välttämättömiin alueellisen koskemattomuuden valvontaan ja turvaamiseen liittyviin tehtäviin. Näistä me emme voi tinkiä. Alueellisesta koskemattomuudesta on yksinkertaisesti huolehdittava. Mistä sitten näitä säästöjä voidaan saada aikaan? Nopeita säästöjä saataisiin lopettamalla reserviläisten kertausharjoitukset. Tämä ei kuitenkaan ole vaihtoehto. Puolustusjärjestelmämme nojaa koulutettuun reserviin. Edelleen edellisen hallituksen tekemien säästöpäätöksien takia puolustusvoimauudistusta jouduttiin rahoittamaan leikkaamalla materiaalihankkeita ja supistamalla kertausharjoitukset minimiin. Tämän seurauksena meillä on tällä hetkellä materiaalisia puutteita laajalla rintamalla ja muutaman ikäluokan kattava osaamisvaje. Meillä ei ole varaa enempään. Nykyhallituksen päätös korottaa materiaalihankintoihin käytettävää määrärahaa oli välttämätön. Ilman sitä puolustusvoimien materiaalitilanne olisi lähivuosina katastrofaalinen. Palauttamalla osa edellisen hallituksen leikkaamista määrärahoista parlamentaarisen selvitysryhmän esitysten mukaisesti takaa sen, että nenämme pysyy veden pinnan yläpuolella ja voimme vielä hengittää. Kyse ei ole lisävarustelusta, vaan olemassa olevan kyvyn ylläpidosta. Kertausharjoitusten osalta olemme viime vuosina saaneet todistaa laihoja vuosia. Tänä vuonna olemme monen vuoden jälkeen saaneet palautettua harjoitusmäärät uudistusta edeltäneelle tasolle, mikä on hyvä asia. Tämän ovat panneet positiivisesti merkille myös reserviläisjärjestöt. Kertausharjoituksilla on suuri merkitys puolustusvoimien sodan ajan joukkojen toimintakyvylle, mutta osaltaan myös maanpuolustustahdolle, mitä ei pidä aliarvioida. Tämä on myös syy sille, miksi hallitusohjelmassa on seuraavanlainen kirjaus. Hallitus varmistaa kertausharjoitusten riittävän määrän. Lisäksi vapaaehtoisten harjoitusten ja reservin omaehtoisen koulutuksen edellytykset turvataan. Jos aluevalvonnasta ja kertausharjoituksista ei voida säästää, niin mistä sitten? Siinäpä se. Puolustusvoiman komentajan asema ei ole helppo. Puolustusvoimauudistus on vasta saapumassa maaliin, kun uusia säästöjä jo vaaditaan. Toivottavaa olisi, että tarvittavat säästöt kyettäisiin löytämään nykyisen organisaation puitteissa. Mikäli näin ei ole, olemme paljon suurempien valintojen edessä. Onko nykyinen asevelvollisuuteen ja koko maan puolustukseen nojaava puolustusratkaisumme kestävä? Olemmeko pakotettuja puolustusjärjestelmän uudistamiseen? Hyvät kurssilaiset, tulevien viikkojen aikana te saatte tutustua turvallisuutemme liittyviin kysymyksiin monesta eri näkökulmasta. Yhteistä näille kaikille näkökulmille on se, että turvallisuudesta on oltava valmis maksamaan. Oli sitten kyse arjen turvallisuudesta tai sotilaallisesta, ulkoisesta turvallisuudesta.
Kuten alussa totesin, taloudellinen hyvinvointi tuottaa turvallisuutta. Siksi lyhyellä tähtäimellä myös puolustushallintoon kohdistuvat säästöt voivat olla perusteltuja. Pidemmällä tähtäimellä voidaan kuitenkin kysyä, onko Suomen turvallisuus niin vakaalla pohjalla, että meillä on varaa leikata puolustuksesta samaan aikaan, kun kaikki naapurimaamme lisäävät puolustusmenojaan. Oma näkemykseni on, että ei, siihen meillä ei ole varaa. Kurssina aikana teille tarjoutuu mahdollisuus muodostaa oma käsitys asiasta. Ottakaa kaikki irti tästä teille suodusta mahdollisuudesta ja pitäkää itseänne etuoikeutettuna. Maanpuolustuskurssit ovat haluttuja ja toivottuja tilaisuuksia, jotka suodaan vain harvoille ja valituille. Ja önskar er en trevlig och givande försvarskurs. Toivotan teille antoisaa kurssia.